YouTube tänään asennetaan Match PP62 DSP. Ja tämän videon ideana on olla semmonen vähän nopeampi asennus. Elikkä mulla on tässä nyt vähän työkaluja, vähän nippareita ja vähän tommosia. Ja jossakin pitäisi olla itse asiassa pikkasen vaimennusmattoa ja vähän noita. Niin katsotaan, jos saadaan semmonen suht pysyvä väliaikainen pysyvä asennus. Eli lähdetään liikenteeseen, kun videossa pyörähtää minuutti käyntiin. Eli nyt. Ja homman ideahan tässä on nyt se, että kun puretaan ja laitetaan kaikki, niin tää on ensinnäkin, no tää on Volvo, täältä on kaikki hajonnut. Ja sitten mä oon erikseen asentanut tänne ton soittimen. Elikkä, missä se pieni meisseli on? No, toi nyt puuttuu, toi kehys tosta, mutta... Elikkä mä oon erikseen asentanut ton jälkiasennetun soittimen tohon, niin silloinka siellä on, mä tiedän, että siellä on noi diniliittimet siellä takana. Ja. Elikkä ensimmäisenä me irrotetaan täältä soitin ja päästään juttamaan toi piuha tonne. Ja jos sulla on vakio Volvo, niin sun täytyy vaan ostaa semmonen 15 euro adapteri sinne, ihan johtoadapteri, millä saadaan se vakiomankan tuolla, se on se meissä. Vakiomankan piuhat sitten käännettyä diniliittimille. Eli vedetään soitin pihalle ja sieltä tulee lokerotkin ja kaikki. Soittimen takana nyt siis löytyy täältä suoraan nämä pistokkeet. Ne otetaan siis irti ja otetaan tää Helixin piuha ja ujutetaan täältä. Kojelaudan alta nämä tänne ja täältä me kytketään väri väriin, eli toisesta tulee virrat. Noin kytketään tuohon ja tänne kytketään nämä toiset. Eli tämä piuha siis menee vaan tähän väliin. Se kauppaa sieltä kaiutin tasoisena signaalin tai ton sisään tulevan datan ja sitten se vie takaisin kaiuttimelle noi piuhat. Elikkä nyt sitten tää johtovyyhti tarvitsisi työntää takaisin tonne. Ja soitinkin sinne. Ja täällä on meillä itse asiassa antennipiuhaa vielä jossain. Se täytyy kyllä nypätä tuolla. Tämähän on siis semmonen vahvistin, että tätä ohjataan pelkästään tuolla tietokoneella. Eli siinä on kaikki aikaviiveet ja kaikki mahdolliset. Nyt kaikki on kiinni, ettei muuta kuin johdot tuonne taakse. Ja koitin takaisin kehykseen kiinni ja alapuolelle boksi takaisin paikoilleen. Soittimeen. Muistaakseni 2 ylös, 3 alas. Katsotaan, olinko väärässä. Niin toi lappu tietenkin tuolta. Noniin, toivottavasti te näette nyt jotain, mitä mä tein tossa. Elikkä se olisi nyt siinä. Siellä olisi varastettu kaikki jutut. Sitten me siirrytään tänne alas. Aika on nyt mennyt 5 minuuttia. Saadaan kamera hyvään paikkaan. Noi. Eli nyt meillä on tää piuha, mikä täältä tulee. Otetaan vahvistin. Kytketään tää tänne vahvistimeen kiinni. Noin. Sen jälkeen me voidaan laittaa jo soitin päälle. Testataan, että kaikki toimii. Soitin lähti päälle.
Status vilkkuu täällä. Radio on päällä. Nyt tuli kaiuttimekki päälle. Okei. Sammutetaan toistaiseksi. Eli kaikki toimii. Nytten sitten me voidaan tästä sijoittaa tää kyseinen vahvistin jonnekin mihin me halutaan. Tarvitaan vaan täältä nämä RCA:t ja nyt mä en turkaseenkaan muista mitkä se näistä oli. Oisko ollut toi ja toi. Nyt tän vahvistimen asennus on enää jäljellä. Eli otetaan tosta toi USB-piuha. Kytketään USB-piuha kiinni, että me päästään sinne käsiksi. Remote controller off, remote switchi bypass, remote in and out me ei tarvita. Subwoofer output me ei tarvita. Täällä on input sensitivity, me voitais sitä nostaa tai sitten me jätetään se sitten tuohon näkyviin, että me nähdään se. Sen jälkeen me katsotaan täältä joku hyvä mesta tälle. Tuolla on tosi hyvä kolo, eli me joudutaan irrottaa hanska lokero, että me päästään sinne. No niin kuin näkyy, nyt me päästään käsiksi tonne, me voidaan työntää tuo vahvistin sinne mihin me se halutaan. Itse asiassa me täytyy nyt jättää toi subitaso pois, koska meillä ei piuhat riitä. Asennetaan vahvistin tuonne. Tehdään nyt pieni tämmönen siistimisoperaatio. Tehdään, työnnetään tää. Mistähän tää on kiinni tää rauta? Siellä on sopiva kolo sille, mutta mä en saa ujutettua sitä. Noin, hän on siellä. No niin, eli niin kuin näette, niin siinä on johtot niputettu S-lenkkiin ja vahvistin on tuolla. Se nyt toistaiseksi ei ole missään kiinni. Mä ajattelin, että mä laitan sinne vaimennusmattoa alle, semmoista foamimattoa, että se lakkaa siellä liikkumasta. Ja sitten vaikka laitan, tässä ei ole kauhean 5 sentin väli, niin laitan vaikka siihen tukon vaimennusmattoa, ihan sitä foamia, että se jää sinne jäkitykseen. Ja se, että input sensitivity näkyy täällä, niin mun tarvitsee vaan hanskalokero ottaa pois, niin mä pääsen säätämään sitä. No niin, aika on kulunut 17 minuuttia. Ja aika lyödä kiinni koneeseen ja laitetaan nopeat säädöt sinne. Ja sitten me voidaan laittaa kaikki peitepaneelit paikoille ja katsotaan se input sensi sitten erikseen. Tää voidaan katsoa sitten, jos nyt teki se input sensi. Ja tuo. Input sensi voidaan katsoa nyt saman tien. Me voidaan kääntää se boksi ja laittaa ne RCA:t kiinni sinne subilähtöön. Että me voidaan niin sanotusti unohtaa toi tonne. Eli nyt soitin päälle. Eli mä laitoin nyt Pink Noisen soimaan. Koneelta käynnistetään sellainen kuin ATF DSP Tool 331 Verta. Ja se pitäisi tunnistaa automaattisesti, että Match PP62 DSP Connect Peter BMW Loaded. Eli täällä on alkuperäisesti joku BMW-asetus ladattu. Ladataan se. Ja tehdään nyt sitten, että sisääntulo. Front lefti fulli, raitti fulli. Etuvasen diskantti, etu oikea diskantti, lefti fulli, raitti fulli, midi. Frontti left right puoliksi subi ykköseen, frontti left right puoliksi subi ykköseen. Mä laitan tohon subi kakkone. Yes.
front left fully, front left low. Ei, otetaan pois ja pois. Me ei tarvit mitään louta, koska siellä ei ole mitään penkialusbassoja. Ja nyt sitten laitetaan left. Otetaan mute päälle. Eli nyt se on ainoastaan diskantit. Ei linkata kanavia. Midit mutelle. Ei linkata kanavia. Vasen midi. Kuuluu kuskin puolella. Ajetaan sitä jostain vaikka 40, 24 deppaa, 4 kiloon, 24 deppaa. 40, 4 kiloa. Joo. Front right midi. 40, 24 päälle. Ja 4 kiloon, 24. Nämä on nyt semmoset raaka vedot. Te emme nyt rikota mitään. Front left high, vedetään midit mutelle. Että mä kuulan, että se on oikea midi. Tai toi diskantti tuolla. Left high, päälle. Joo. Se on oikea diskantti. Ja right high. Se on oikea diskantti. Eli nyt me voidaan avata kaikki kanavat. Right midi. Left high. Kaikki on päällä ja diskantteja ajetaan vähän päälle, 2 kiloa, 24 deppaa, eikä low pass filtteriä. Toinen, 2 kiloa, 42 kiloa ja 24 deppaa. Jes! Diskantit, midit. Sitten subille. Subi ykkönen. Laitetaan ainoastaan low pass. Ja jostain 6-8 24 deppaa. Ei oo mutella. Subi ykkönen. Yes. Subi kakkonen. 6-8 24. Ne on ihan samat asetukset. Hyppäs sinne. Ja kato, ne on linkattu keskenään. Okei. Okay. Yes. Nyt me voidaan tallentaa se ykköseen. Save. Tallennetaan se tonne uuteen kansioon. Pamela. Jaa. Okay. Ja 62 DSP 1 slot 1 noin. Tallenna. Nyt saa ajaa ne sinne prossulle. Ja sitten me voidaan tehdä siten tällainen gainit kaikki nollissa ja täysissä. Me voidaan sanoa ESC ja NO. Ja nypätä irti. Ja nyt me tehdään siten, että säädetään se input sensitivity. Elikkä tuolla katsotaan tota sensitivity. Voidaan teidät oikein lähelle sinne. Tuolla katsotaan tota klippivaloa. Joo. Huomasitteko te, että se nousi klippaamaan, eli nyt on volume 21, niin se menee
syttyy palamaan. Tai 21 kohdalla se ei enää pala, eli 22 eteenpäin se syttyy palamaan. Eli mä soitin nyt Pink Noisella sen sinne sisään. Eli jos soittaa 0 dB biisiä, niin itse asiassa toi on Pink Noise 0 dB. Elikkä se on sitten säädetty siten, että volume 21 jälkeen niin ei sitä kovempaa ei voi soittaa. Ja jos mä lykkään sieltä, no antaa olla siinä, koska mä oon tykätty kuunnella 21 volalla ja sitten tuo tubi säädetty siihen samalle tasolle, niin en mä viitti vaihtaa sitä yhtään mihinkään. Toki se voisi tehdä siten, että soittin kun lykkää ihan täysin, niin se ei lainkaan mene särölle, vetää sensitivity nolliin, mutta ei ole nyt järkeä, kun ei me tarvita vetää sitä soitinta täysille. Ja oikeastaan sitten seuraavaksi me käännetään tuo. Nyt meillä on aikaa kulunut 26 minuuttia. Ja nyt me sammutetaan. Noin, kaikki sammu. Ja sit me käännetään nyt toi boksi. Voitais tässä samalla vaiheessa laittaa tänne se vaimennusmatto pohjaan. Teipataan kaikki loput RCA-päät, kun me ei nyt näitä tarvita, kun kaikki tulee ton vahvistimen takaa. Ja se vahvistin nappaa ne kaikki signaalit sitten sieltä kaiutin puolelta. Ja vaan varmuuden vuoksi. Sitten otetaan vähän kangasteippiä, tai itse asiassa me käytetään nyt nippusidettä, niin lykätään nippusiteellä noin kaikki RCA:t kiinni tuohon johtovyyhtiin, niin siellä sitten ei tapahdu mitään, vaikka soittimen ottaisi poieskin, niin se ei vedä noita RCA:ta tuolta sitten irti. Noin. Noni, ja USPihan sieltä tulee, niin USPi me jätetään tänne jonnekin jemmaan, mistä me saadaan sitten se vielä käyttöön. Vaikka tähän, taikka sitten me tiputetaan se tonne hanskalokeron sisään, jos hanskalokerossa on takana reikää. Hanskalokerossa ei ollut reikää, niin me jätetään se tähän johonkin ihan vaan verhoilun alle, että sitten kun haluaa säätää, niin se on sitten siinä. Noin. Elikkä siinä oli sitten lyhykäisyydessään Helix Match 62 PP62 DSP:n asentaminen. Ja nyt me voidaan täältä laittaa vaikka tuneri päälle ja näin. Pikkasen on supi kovalla. Jonkin verran joutuu säätää pienemmälle. Mutta joo, tykkäsi, dislikeasi, tykkönä ja kommentoi, mitä mieltä oot. Kokonaisuudessaan tähän nyt meni. Juuri pyörähtää minuutti täyteen, niin 34 minuuttia koko setin asennukseen. Vielä romut pois pihalle ja muuta kuin baanalle. Tosi yksinkertainen, helppo, nopeat säädöt. USP jäi tohon, että siihen voidaan sitten vielä vetää nuo omat aikaviiveet ja kuunnella sitten musiikilla kaikki läpi. Niin paha, todellakin niin kuin yksinkertainen ja kerrankin plug and play -vehje. Ainoa vaikea siinä oli se, että no ehkä se sensitivity laitto, että ei uskaltanut ränkätä tuota soittimelta tarpeeksi, että se klippivalo syttyi palamaan, mutta kyllä se sitten syttyikin ja ihan älyttömästi soi lujempaa toi etupää, mitä ton soittimen takaa. Että sinänsä se kaikki 35 wattia muistaakseni, mitä se antaa 6 kanavaa 35 wattia, niin kyllä ehdottomasti voin suositella niinku ihan vakiokaiuttimia soittimen takana soittamisen jälkeen, koska noi soittimen takata, kun soitetaan, niin se on oikeasti joku 4x5 wattia. Ai, näppärä tapa. Prossu jää päälle, kohinaa kuuluu.
se on jonkin aikaa pois volyymeen ollessa, kohina leikkaa, eli se menee niinku hiljaiseksi. Sitten kun sä lykkäät 1-2 volyymeen, niin se tulee takaisin alle sekunnissa. Aika näppärä hieno feature, eli se säästää virtaa, kun kaikki on pois päältä. Jes, ei muut. Jatketaan seuraavaan videoon. Se on morjesta. Hei hei!